Hyvät kuulijat, olen gastroenterologian professori Perttu Arkkila. Kerron teille suoliston mikrobien merkityksestä terveydelle. Aikuisten suolistossa on noin 2 kilogrammaa mikrobeja. Mikrobien määrä ja koostumus riippuu henkilön perimästä, mutta myös elintavat, kuten ruokavalio, mahdolliset antibioottikuurit, ympäristön ja maha-suolikanavan infektiot vaikuttavat suoliston mikrobistoon. Mikrobeista tärkeimmät ovat bakteerit ja virukset. Ulosten massasta noin puolet koostuu suoliston bakteereista. Suoliston bakteereilla ajatellaan olevan paljon merkitystä sekä suolistosairauksien että muidenkin sairauksien synnyssä ja sairauden kulussa. Aiemmin suoliston mikrobistoa pystyttiin tutkimaan vain viljelemällä yksittäisiä bakteereja. Nykyisin voidaan geeniteknologiaan perustuvilla menetelmillä tutkia hyvin tarkasti sekä bakteerien ja mikrobien lajeja sekä niiden keskinäisiä suhteita. Ajatellaan, että monien sairauksien taustalla onkin juuri syynä se, että suoliston mikrobiston keskinäiset suhteet ovat muuttuneet ja ennen kaikkea suoliston mikrobiston monimuotoisuus on vähentynyt. Tämä on yhdistetty erityisesti länsimaiseen elämäntapaan. Noin 10 vuotta sitten eräs potilaani otti minuun yhteyttä. Hänellä oli todettu toistuva antibioottihoitoon liittyvä ripuli. Tätä sairautta on perinteisesti hoidettu uusilla antibioottikuureilla. Potilaani oli kuullut Australiasta, että tätä sairautta voitaisiin hoitaa ulosteen siirrolla. Niinpä päätimme Meilahden sairaalassa kokeilla ulosteen siirtoa tämän sairauden hoitamiseksi. Suoritimme paksusuolen tähystyksen, jossa yhteydessä ruiskutimme terveen luovuttajan ulostetta paksusuolen alkupäähän. Totesimme, että tämä paransi potilaan. Jatkoimme saman hoitomuodon kokeilua myös muilla antibioottihoidosta ripulin saaneilla potilailla. Ja totesimme, että kaikki nämä potilaat paranevat. Tämä kannusti meitä tutkimaan hoitomuodon tehoa myös laajemmassa potilasjoukossa. Teimme suomalaisen laajan tutkimuksen, joka osoitti, että tämä hoitomuoto parantaa antibioottihoidon jälkeisen ripulin yli 95% potilaista. Hoitomuoto osoittautui myös turvalliseksi. Tämä innosti meitä edelleen tutkimaan hoitomuotoa myös muissa kroonisissa suolistotulehduksissa. Olemme tehneet kontrolloituja tutkimuksia sekä ärtynyt suolioireyhtymän että haavaisen paksusuolitulehduksen hoidossa. Edelleen tutkimuksemme ovat jatkuneet ja olemme tutkineet myöskin ulosteen siirtoa ylipainon, selkärankareuman ja muun muassa antibiooteille vastustuskykyisten bakteerien häätöhoidossa. Tämän tyyppinen tutkimustyö vaatii tiivistä yhteistyötä muiden Helsingin yliopiston tutkijoiden kanssa. Tutkimukseemme liittyy aina suoliston mikrobiston tarkka tutkiminen ja tämä suoritetaan Helsingin yliopiston mikrobiologien toimesta. Pystymme varmistamaan, että kliiniset muutokset potilaan voinnissa
myöskin ovat seurausta tai johtuvat suoliston mikropistossa tapahtuvissa muutoksissa. Kliininen tutkimus on myös parhaimmillaan silloin, kun todetut tutkimustulokset johtavat potilaiden parempaan hoitoon. Ulosteen siirto on hyvä esimerkki siitä, että yhteistyössä perustutkimuksen kanssa tehdyllä kliinisellä tutkimuksella olemme pystyneet kehittämään hoitomuodon, josta on tullut rutiinihoitoa niin omassa kuin muissakin maamme sairaaloissa. Myöskin olemme tehneet paljon kansainvälistä yhteistyötä ja voineet keskeisesti vaikuttaa hoitomuodon laajempaan käyttöönottoon kansainvälisesti. Ennen kaikkea tutkimus on johtanut yksittäisten potilaiden parantuneeseen hoitoon. Kiitos mielenkiinnosta.